No niin, tervetuloa tänne kanavalle ja tänään olisi luvassa osien unboxaus, joten avataan tässä videossa uudet osat, mitä mä oon ostanut BSC-projektiin ja sitten vähän muita, mitä mä oon hilppeitä tilaillut. Avataan tämmönen bensaletku, tämmönen musta ja katsotaan millaista laatua tää on. Okei. Tää on ihan pehmeää, ei oo kovaa ja luulis ajavansa asian jatkoon. Sitten on tämmösiä tarroja, tämmöiset kiiltävät tarrat. Sitten on tällainen ja sitten 2 tällaista. Nääkin menee BSC-projektiin. Sitten on tämmönen lisävalo, tässä on täytevalo ja tuossa on tollanen tuo liitos ja sitten tähän lisävaloon katkaisija ja sitten näitä jotain piuhoja. Ja mä en oikein tiedä mikä tämän tarkoitus sitten oikein on. Sitten on tietty uusi änkkä, koska se edellinen on aivan hirveä. Niin tämmönen änkkä ja siihen joku tämmönen liitospala. Sitten tietenkin änkän kiinnityspanta ja sitten tämmönen liitoskumi tietenkin. Tää nyt nää sitten samassa, eli uusi bensahana. Ja nää kuuluu kans tohon lisävalosysteemiin, joku tällaiset kiinnikkeet. Sitten uusi etujarrunestesäiliö. Edellinen otti vähän damakea. Kahva tulee vaihtuu, se ei jää tällaiseksi. Tältä näyttää aika hyvältä. Sitten täältä tulee takajarru hilppeineen. Täällä on jarrupalatkin löytyy ja ihan präniikkä. Hyvältä näyttää. Eiköhän tällä saa takajarru toimimaan. Seuraavana on vuorossa uusi kytkijäjarrukahva. Tällaiset näin. Tällaiset mustat Asavan kahvat. Taittuvat tietenkin. Tosi hyvä. Sitten tässä on jarrukahva. Vähän präniikkä tääkin. Sitten on vuorossa uusi kaasari. Tämmönen. Katsotaanpa saataskohan säätöihin. Kun nyt on vähän liian iso kaasari koneessa, niin nyt on 24, aiemmin oli 26. Täältä löytyy parit bensaletkut ja sitten tiivisteitä ja sitten pääsuuttimia. Tankin korkkiin, huohotin, bensahuohotin, tällainen perusmusta. Entinen tipahti, niin päätin sitten ostaa uuden, kun ei paljon ole maksanut. Hyvä, kun mä en edes muista kaikkea, mitä on tullut tilailtua, niin katsotaanpa sitten, mitä täältä tulee. Ja tässä on nämä kiinnikkeet. Tähän saadaan nämä heiluvat pääkaulat kiinni. Tämmöiset. Kaikista suurin paketti. Kyllä lähtee auki. Oho, kamerakin meinaa vähän liikkuu. Tää on alkukäyrän jatkopala. Tämmönen. Kyllä hyvältä näyttää. Eiköhän hyvät äänet lähde sitten. Mikähän tääkin piritys tässä on. Kyllä tiedä.
Niin, sit katsotaan mitähän täällä vikassa paketissa on. En yhtään kyllä muista. Okay. Joo, tässä oli tää tankoon laitettava puhelinteline. Tämmönen. Tässä on jotain hilpettä siihen kuuluvaa kans. Ajattelin sitten tähän videon loppuun näyttää sitten muuta, mitä tuli tilattua. Kypärään tähän eteen. Kypäräkameralle tämmönen kiinnikepaikka. Sitten tämmöset hanskat. MK vaikutti tosi hyvältä. Ja sitten tämmöset toisenlaiset hanskat kanssa. Ja sitten änkän päähän tämmönen pesutulppa. Tässä olisi kaikki, mitä tuli ostettua ja hankittua. Ja eiköhän sitä, kun kevät on nyt jo pikkuhiljaa tullut, niin jossain kohtaa sitten tulee asennusvideokin näistä osista. Mut hei, muista laittaa peukku videoon ja tuolta alhaalta kanavatilaukseen ja käy ottaa muutkin somet haltuun, niin nähdään sitten seuraavassa videossa ja se on moro!